Oikein loistavaa torstaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Jos haluatte lisää, tai ehkä mä en edes sano sitä, se on selvää, että tälle kanavalle tulee futissisältöä, joten nyt kanava tilaukseen. Ja muuten, hei, ei kun en sanokka sitäkään vielä, mä en tiedä mitä mä nyt oikein selitän. Olin tässä mainostamassa yhtä toista videoa, mutta en sano siitä vielä. Eli siis tänään me katsotaan noita Nations League matseja ja sen jälkeen meillä on ihan normi uutisia. Puhutaan muun muassa Ronaldosta. Katsoin vaan mun Audacity, se jotenkin lagaili äsken vähän pahasti. No nyt se näyttää ihan jatkuvan normaalisti. Toivottavasti siinä ei tule mitään kämmiä. Eli Nations League matseja, tosiaan ottelupäivä 6-6, eli viimeiset matsit näistä alkulohkoista. Ranska päihitti Ruotsin 4-2, ja ehkä se kaikkein mielenkiintoisin ottelu täältä Nations League-kierrokselta oli Espanjan ja Saksan kohtaaminen. Huhhuh, sentään mitä löylytystä Espanja antoi Saksalle. Espanja voitti siis 6-0, eli kyllä 6 maalia Saksan verkkoon. Ja tää on nyt kyllä niinku, en mä tiedä, musta tuntuu, että Espanja kosti parsan ja samalla myös Brasilian puolesta, koska Saksahan voitti 2014 vuonna Brasilian kotikisoissa 7-1, oliko se näin, ja nyt sitten Bayern voitti Barsan 8-2 ja Bayern tietysti on saksalainen joukkue. Mutta Espanja näytti Morata maali, Ferran Torres, Hattu, Temppu, Rodrigo, Hernandez 1 maali ja Mikel Oyarzabal 1 maali. Ja olin kyllä todella mielissäni tästä tuloksesta, koska ei siis mulle mitään varsinaisesti Saksaa vastaan, mutta muistan kyllä katkerana sen, kun Saksa voitti Argentiinan MM-kisojen finaalissa, joten ehkä sieltä on jäänyt semmoset pienet ärsytyksen rippeet tonne takaraivoon. Portugali puolestaan päihitti Kroatian vieraissa 3-2, Joao Felix teki maalin ja Ruben Dias pisti 2 maalia. Ja Chelsea-pelaaja Kovacic myös iski Kroatian puolella 2 maalia. Mä voisin seuraavana nostaa tietysti tämän Suomen viimeisen matsin tässä alkulohkossa, eli Wales voitti siis Suomen kotonaan 3-1, Wilson, James ja Mooren maalilla. Pukki oli tosiaan kavennusmaalin tekijä. Jere Urosen punainen kortti oli ehkä se tavallaan ottelun käännekohta, että se tietysti antoi Walesille todella suuren etulyöntiaseman. Ja kyllähän hyvin Suomi on pelannut ehdottomasti 6 peliä, 4 voittoa, 2 tappioa ja molemmat tappiot tuli nimenomaan Walesia vastaan ja näin ollen. Onko se nyt niin, että Wales ja Suomi pääsee tästä jatkoon? Wales toki lohko ykkösenä. Hollanti voitti Puolan 2-1. Serbia hakkas Venäjän 5-0. Englanti voitti Islannin 4-0. Italia voitti Bosnia-Herzegovinan 2-0. Tällä ei näitä tuloksia vaan tulee, kun kertoilee. Belgia voitti Tanskan 4-2 ja se onkin sitten viimeinen matsi, mitä me tässä videossa käydään läpi, koska nyt on aika hypätä varsinaisen uutisen pari, ja tämä uutinen liittyy 17-vuotiaaseen Barcelonan todella lupaavaan pelaajaan, eli Pedriin. Pedristä on tässä viime päivien aikana paljon puhuttu sosiaalisessa mediassa, ja paljon on ollut kaikkia lehtijuttuja, että miten aikoinaan muun muassa Real Madrid hylkäsi tämän Pedrin. Pedri on siis aloittanut tämän kauden todella loistavasti, ollut todella lupaava, näyttänyt hyviä taidonnäytteitä. Vähän tämmönen Iniesta-mainen pelaaja. Pääsi muun muassa avaukseen El Clasicossa ja tavallaan ollut paljon suuremmassa roolissa, mitä vaikkapa mä alun perin ajattelin. Mä ajattelin, että okei, Pedri tulee silloin tällöin kentälle, mutta ei, se on ollut itse asiassa todella paljon ja todella hyvä. Mutta tosiaan, niin kuin äsken vähän mainitsin, aikoinaan Pedri oli viikon kokeilujaksolla Real Madridissa, ja Real Madrid sitten tämän viikon jälkeen totesi, että ei ole tarpeeksi hyvä pelaaja, joten okei, jotain ongelmia tässä nyt selvästi näyttäisi olevan. Koitetaan nyt kuitenkin jatkaa normaalisti. Eli siis Real Madrid ei hyväksynyt Pedriä. Pedri myös tavallaan, tai Pedriä huhuttiin Barsaan jo tuossa vuosina 2017-2019, jolloin Pedri oli siis vielä nuorempi, pitää se on nykyäänkin vasta 17, toki täyttää tässä ihan näinä
päivinä, itse asiassa 18, olisiko ollut 22. päivä? Oisko ollut? Mun mielestä marraskuun loppupuolella se täyttää, joten ihan parin päivän päästä Petrikään ei voi enää kutsua itsensä alaikäiseksi. Mutta niin, niin oli sanomassa, että Parsakaan ei ollut täysin vakuuttunut tuossa pari vuotta sitten, mutta nyt Petri on kyllä näyttänyt, että tavallaan taitoa, sitä löytyy äärimmäisen paljon. Sitten seuraava uutinen liittyy 21-vuotiaaseen todella lupaavaan pelaajaan, tämäkin uutinen, eli siis portugalilaiseen João Félixiin. Félix tosiaan Atletico Madridin pelaaja tuli tuossa kesällä 2019, eli ei nyt kesänä, vaan viime kesänä Benficasta 126 miljoonalla Atleticoon, eli aivan posketon summa suoraan sanottuna. Aivan niin kuin siis älytön summa, ja monihan tätä paljon oli aika skeptisesti tässä, että onko mitään järkeä, ei tässä ole mitään järkeä, mutta nyt... Vaikka viime kausi olikin vähän ehkä tavallaan jäi odotusten alle, tietenkään mistään täydestä flopista ei voitu kutsua, niin nyt on kyllä alkukausi ollut Félixillä todella lentoisa ja homma sujunut todella hyvin. Félix tosiaan 10 matsiin iskenyt 7 maalia ja 3 syöttöä Atleticon paidassa, ja kaiken lisäksi myös Portugalin kanssa noissa Nations League otteluissa homma on todellakin toiminut, eli tosiaan tuossa Kroatiakin vastaan maali syntyi. Ja nyt sitten, hommahan menee näin, että PSG on nyt ilmeisesti kiinnostunut João Félixistä ja tehnyt jopa jonkinnäköisen tarjoukseen. Se on selvää, että Atletico ei helpolla luovu tästä Félixistä, koska jos se kerta Benficasta 126 miljoonalla ostettiin, niin on päivän selvää, että halvalla se ei myöskään lähde. Ja PSG nyt ilmeisesti otti yhteyttä Félixin agentteihin, mutta João Félix ei halunnut edes kuulla tätä tarjousta. Eli Félix on nyt täysin 100-prosenttisesti omistautunut Atleticolle, eikä halua edes kuulla muilta joukkueilta tarjouksia. Ja tää on kyllä hyvä asenne Félixiltä siinä mielessä, että et sä voi niinku vuosi toisensa jälkeen etsiä uutta seuraa. Tää on niinku hyvä asenne, että Félix on niinku, että ei, minä olen täällä ja sillä selvä. Ja muutenkin, jos PSG haluaisi Félixin oikeesti hankkia, niiden olisi käytännössä pakko päästä eroon joko Mbappesta tai Neymarista. Se on selvä homma. Muuten ei voisi olla varaa Félixiin. Se on selvä juttu. Sitten päivän viimeinen uutinen ja samalla päivän pääuutinen, joka liittyy tosiaan Cristiano Ronaldoon, eli vähän vanhempaan portugalilaiseen pelaajan, mitä äskeinen uutinen. Eli 35-vuotias täyttää tuossa ensi helmikuussa 36. Ja selvähän on se, mä oon tästä ennenkin puhunut, että tämä seura Juventus ei ole kauhean halukas tekemään mitään pitkää jatkosopimusta Ronaldon kanssa, koska se olisi aikamoinen riski. Niin kuin sanottu, Ronaldo alkaa olla jo aika ikämies tässä jalkapallon parissa, tai jalkapallopiireissä, voisiko näin sanoa, joten Juventus olisi täysin valmis Ronaldosta ensi kesänä luopumaan. Ja nyt sitten Ronaldon agentit ovat ottaneet moniin seuroihin yhteyttä, ja täällä on aika mielenkiintoisia kaloja koukussa tällä hetkellä. Eli todennäköisimmät kohteet, tai se todennäköisin, on PSG. PSG on todennäköisin kohde. Ronaldo on halunnut pelata, tai Ronaldo haluaisi pelata PSG:ssä ja PSG haluaisi Ronaldon. Toinen kohde on David Beckhamin Inter Miami. Sekin on semmoinen, että sekin voisi olla aika potentiaalinen, että Ronaldo lähtisi MLS:ään. Ja kolmas todennäköinen, tai nyt todennäköinen, mutta mahdollinen vaihtoehto on edelleen paluu Real Madridiin, että Ronaldo lähtisi takaisin Los Blancosin riveihin, jossa tosiaan Ronaldo on mitä 4 mestariliigaa voittanut. Sekin on täysin mahdollista. No sitten on vielä lisää seuraajia, joille tämä kyseinen agentti on tarjonnut Ronaldoa. Siellä nämä seurat ovat Bayern München, Manchester City ja Manchester United, eli Manchesterin sininen ja punainen. Kiinan liigaan, Kiinan superliigaan on Ronaldoa tarjottu. Sportingiin takaisin, eli Ronaldon kasvattaja seuraan. Ja myös FC Barcelonaan. Kyllä, Ronaldoa on virallisesti tarjottu Barsalle. No Barsallahan ei tällä hetkellä tietenkään ole varaa. Ei ole varaa Ronaldoon, ei ole varaa Ronaldon palkkaan. Tämä ei ole mitenkään realistinen tällä hetkellä, mutta ensi kesänä homma voi olla täysin toisenlainen, ja miettikää kuinka hullua, varsinkin jos Messi ensi kesänä lähtee. Miettikää, jos Ronaldo tulisi Messin tilalle, tai jos Messi jää ja joku muu lähtee, ja samassa joukkueessa olisi Messi, Ronaldo. Tämä on epätodennäköistä, mutta fakta on se, että Ronaldo on jälleen tarjottu Barsalle, ja
unelmoidaan nyt hetki vaan, Ronaldo ja Messi samassa joukkueessa. Sitä me ei olla saatu ikinä, mutta olishan se niinku ainakin mielenkiintoista. Ronaldon ja Messin tyyli viimeisinä vuosina pelaisi samassa joukkueessa. Se olisi niinku, se olisi siistiä. Todennäköisesti tämä ei tule tapahtumaan, koska Ronaldo on vanha Realin legenda, joten se on epätodennäköistä, että se menisi Barsaan. Barsalla ei Ronaldo ole varaa, mutta joskus saa vähän unelmoida tällaisista asioista. Kertokaa omat mielipiteet tästä, muistakaa tykätä, muistakaa tilata, muistakaa kommentoida, muistakaa pitää hauska päivä. Me nähdään huomenna, se on mun puolesta moro!